Eli tässä meillä on sisäänpääsy aula. Ja meillä on tässä jääveistokset ja jääpöytä. Ja kun mennään tänne sisälle päin. Meillä on täällä ulkona kaikki aktiviteetit. Tässä liukumäet. On isompi liukumäki ja sitten on pieni liukumäki pienemmille. Ja täällä sisällä on jääpaari. Ja jääpaarissa tarjoilemme kaikki alkoholijuomat ja kylmät juovat jäälaseista. Ja täällä on myös veistokset ja jääpöydät. Ja sitten tässä edessämme on ravintola, josta saapii meidän lounasmenulta lohikeittoa tai poron käristystä. Ja tässä meillä on ravintola. Tulee tilausryhmiä tänne syömään tai lounasta. Ja tässä oikealla puolella meillä on meidän hotellimajoituspuoli. Ja tässä meillä on huone, eli täälläkään ei. Täälläkään ei voi päällyvaatteen päällä nukkua, että alus tai nuo tuollaisella kerrostolla. Ja sitten on aina respasta makuupussit, jotka pitää lämpimänä. Ja sieltä sitten löytyvät kaikki suihkut ja vessat.